Joo. Videos kertoo, kun porukat lähtee nousevan auringon maahan syksyllä 2019. Joo. Kyllä. Sitten musiikkina on tuo Animalsien The House of the Rising Sun. Joo. Kyllä. Se oli syksyä. Porukat kokoontui ja maha täynnä pihlajanmarjoja ja ei muuta kuin menoksi. Kyllä. Pitkä matka oli lentää, mutta kyllä ne perille varmaan on päässyt jo. Joo, kyllä. Kohta pääsee taas naapiskelemaan nakkikeittoa. Nyt siellä on perunatkin mukana, kun on semmoista pakastetta, missä on perunaakin. Joo. Ja luonnollisesti kikkomaania. Se antaa jämäkän maun siihen sitten, joo. Sitten kohta laitetaan tämä ääniraita tänne sitten. Tämän jälkeen meinaan se Animalsien musa. Niin palataan sen jälkeen, kun tämä paketti on valmis, niin asiaa. Joo, hyvää sunnuntaipäivän jatkoa. No niin, pistetään poikki tästä ja nyt. Children, not to do what I have done. Spend your lives in sin and misery in the house of the rising sun.